Minkälaiset asiat myrskyä hermostuttavat vai hermostuuko hän mistään? Kyllä hän hermostuu, mutta se on niinku yleensä kaikilla sama hevosilla, että hevonen voi tottua kaiken, niin kuin huomaatte, tämmöiseen musiikkiin ja liikenteeseen ja kaikkeen, mutta sitten kun tulee joku uusi asia, niin hevosen mielestä, jos se on uutta ja se ei ymmärrä, mikä se on, tai se ei ole aikaisemmin nähnyt, niin sitä täytyy sitten varoa, että se on nyt vähän outo, että sitä täytyy kiertää. Mutta sitten ero onkin siinä, että kuinka se voimakkaasti se siihen reagoi, että lähteekö se pöhkönä juoksee sitten johonkin suuntaan vai väistääkö vai hyppääkö vähän sivuun ja sitten miettii, että eihän tämä mikään ollutkaan. Tässä tuli mieleen semmoinen vanha totuus, joka on omakohtaisestikin kokenut, eli jos tuolla maallakin ajelee tuttuja lenkkejä ja tuntuu, että hevonen on aivan satavarma liikenteessä. Ja sitten kun siellä naapuri vaihtaa postilaatikon eri väriseksi, niin se ei välttämättä mene siitä ohi, mutta kuin raipan kanssa. Ja taikka sitten totuttelemalla sitä siihen, että se näkee sen, että ei se käykään päälle, että tämä on vaan nyt eri värinen juttu. Ja kaupungin katukuvassa aika moni asia saattaa jopa päivän aikana muuttua. Tulee kaikenlaisia voileipätelineitä jalkakäytävälle ja ties mitä, että hevosilla varmaan tekeekin tiukkaa hahmottaa, että mikä on pelottavaa ja mikä ei. No kyllä tässä vuosien varrella on todennut, että noi rakennustyömaiden ohittaminen on kaiken hankalin, kun ei sitä itsekään näe, että mitä siellä tapahtuu. Siellä lähtee tärjyrää käyntiin tai piikkauslasara ja sun muuta, niin ne on aina semmoisia pieniä arvotuksia, mutta hyvin niistä on selvitty toistaiseksi. Minkälaisia toiveita sinulla olisi autoilijoille? Jotkut autoilijat ovat ylivarovaisia ja toiset taas ehkä voisiko sanoa, haluat jopa kokeilla, että mitä hevonen kestää. Mitä toivot autoilijoilta? No joo, ei kannattaisi kokeilla, koska tämäkin painaa semmoiseen liki 600 kiloa, että jos siitä liian läheltä menee täysillä ohitte ja sattuukin jalkakäytävän puolella olemaan joku iso koira, joka rähähtää hevoselle ja hevonen väistääkin sitä 1-2, niin siinä varmasti autoilija lähtee loppujen lopuksi toiseksi. Että kyllä käy hevosellekin huonosti, mutta niin käy kyllä autoilijallekin. Ja rauhallisuutta, vähän etäisyyttä autoa ja ei paineta kaasua eikä tööttiä kohdalla, niin kyllä se siitä menee. Kukkaisviikot ja Kukkais TV kiittävät ja toivottavat hyvää loppukesää ja hyviä kyytejä ja turvallista matkaa. Kiitos.